Toimistolla istutaan Jylpyn kanssa. Nyt on vähän niin kuin hymynkaretta jo ja pikkusen sillä lailla, että siellä tunnelin päässä oleva valo ei välttämättä olekaan tavarajuna, jota päin vedetään, vaan kerropas pikkusen, mikä se valo voi olla. No joo, siis ollaan saatu tietysti tiedoksi nyt uudet linjaukset Palloliitolta ja saadaan käynnistää seurassa ensi viikolla pienryhmäharjoittelu. Että 14.5. on päätetty aloittaa pienryhmäharjoittelu E-junnuista ylöspäin. Miksi ei nuoremmissa, niin siksi, että edelleen on kuitenkin toukokuun ajan tämä 10 hengen kokoontumisrajoitus, mikä tarkoittaa sitä ryhmäkokoa, ja näissä vähän vanhemmissa junioreissa tämä on vähän helpompi valvoa kuin ihan siellä pienissä. Tietysti se sitten myös, mikä sellaista positiivista fiilistä aiheuttaa, on se, että joukkueharjoittelu saadaan käynnistää sitten kesäkuun alusta. Eli nyt mennään toukokuun 2 viimeistä viikkoa pienryhmäharjoittelulla, E-junnusta ylöspäin. Ikäluokilla on 1-3 harjoitusta viikossa. Viikossa sitten kaupunki avaa kentät siinä 14. päivä, kun koulutus. Onko tullut mieleen tässä koronahärrelin aikana, että tämä on uras pisin pre-season? No en mä sitä noin ole ajatellut, että olen yrittänyt kuitenkin pysyä positiivisena kaikesta huolimatta ja ollaan kuitenkin onnistuttu ihan seurana hyvin tässä. Että ollaan tehty toimijoille kyselyä, niin ainakin sieltä on tullut ihan positiivista palautetta. Tietysti sitten selviää, mitä jäsenet ajattelee, niin kun tehdään laajempi jäsenkysely sitten perheille. Onhan tämä tietysti ollut niin kuin pitkä 1,5 kuukautta tähän mennessä. Ja ollaan sitä etäharjoittelua toteutettu ja se on ollut vähän niin kuin tietysti yllättävä tilanne, kun se tuli niin nopeasti, että oppimisen paikka tämä on ollut kaikille. On täytynyt niin kuin keksiä uusia malleja nopeasti. Mutta varmaan ihan, ainakin sanoisin, että kohtalaisesti on onnistunut. Niin, jos vastaava tilanne tulee, niin nyt tiedetään ainakin pikkusen paremmin, mitä tehdä. Juuri näin, ja meidän on vastuunvalmentaja tehnyt erinomaista työtä, sen lisäksi joukkojohtajat, valmentajat. Meillä on hieno porukka, niin silloin on aina parempi toimia. Ja Junnukin on tehnyt erinomaista työtä, siellä on ollut kivoja videoklippejä. On ollut niitä, ja pelaajat on raportoinut vastuunvalmentajalle erinomaisesti tekemistä vanhemmissa ikäluokissa, ja hienoja klippejä tosiaan sitten sieltä lapsien tempuista ja haasteista. Että se on ollut oikein mukava nähdä. Nyt me varmaan eletään toivossa, että sarjat saadaan pyörähtämään sitten käyntiin noin kuukauden kuluttua. Kyllä. Eli eilen Palloliitto julkisti suunnitelmansa, eli juniorisarjat olisi tarkoitus käynnistää kesäkuun ensimmäisten viikkojen aikana, viimeistään silloin 15. päivä, eli kesäkuun puolessa välissä, niin olisi sarjat käynnissä, mikä on tietysti hieno juttu. Mutta edelleen meidän pitää kuitenkin muistaa, että me noudatetaan näitä ohjeita, eli nyt kun aloitetaan tämä pienryhmäharjoittelu, niin pidetään kiinni niistä linjauksista, ollaan niissä huolellisia ja me halutaan ainakin olla niissä vastuullisia ja huolehtia niistä hyvin ja seurana toimijoiden kautta, niin se turvallisuus ennen kaikkea varmistaa. Niin, tämä arki voi olla hiukan erilainen tästä eteenpäin. No joo, siis se on niin kuin jännä nähdä, että mihin tämä tästä koko ajan muovautuu ja menee. Että eletään tilanteen mukaan, noudatetaan ohjeistuksia ja kuitenkin nautitaan siinä samalla lajista. Nyt jos sarjat saadaan alkuun siinä kesäkuun ensimmäisten viikkojen aikana, niin periaatteessahan me ei olla menetetty junnupuolella yhtään mitään, koska jätet pelataan vaan heinäkuussa. Joo. Monestihan on ollut niin, että heinäkuu on ollut periaatteessa taukoa kokonaan. Myös joukkueen harjoittelusta on ollut taukoa, riippuen ikäluokasta, niin jopa 2-3 viikkoon siellä pienemmässä päässä. Että me saadaan sitä kyllä takaisin sillä, että me ei heinäkuussa pidetä sitä perinteistä taukoa, vaan toiminta jatkuu koko ajan. Niin ja mä luulen, että virtaakin löytyy, kukaan ei valita tässä kohtaa. Kyllä. Pienistä asioista otetaan se ilo ja se pitäisi muistaa tietysti jatkuvasti, että ei vaan näin poikkeusaika. No nyt ei päästä vielä treeneissä pelaamaan. Mitä siellä voidaan tehdä? Kyllä me voidaan kehittää monia asioita. Totta kai se vastustaja
pelissä on ratkaiseva, vaikuttaa moneen asiaan, mutta kyllä me pystytään toteuttamaan nopeusharjoittelua ihan eri teholla kuin omatoimisesti etänä. Me pystytään sitä toteuttamaan pienryhmissä paljon paremmin. Totta kai ne pallokosketukset, erilaiset jutut, kilpailut, me pystytään niitä tehdä. Kyllä me pystytään pelikäsitystäkin kehittämään ilman vastustajaa. Se vaan vaatii pikkusen enemmän luovuutta. Eli tällä hetkellä nyt niin kuin näyttää aurinkoisempalta. Kyllä, ihan positiivisesti odottaen eteenpäin ja koitetaan pysyä tosiaan mieli korkealle positiivisesti. Ja terveen. No, ennen kaikkea. Kiitos.